tarkastelet Suomen karttaa, huomaat kuinka pitkät rajalinjat meillä on naapurimaiden kanssa. Ja koska naapurien alueellista koskemattomuutta ja rajarauhaa on pidettävä kunniassa, on jokaisessa maassa oltava rajavartioita niin sodan kuin rauhankin aikana. Eikä rajamieheksi kelpaakaan ukko kuin ukko, vaan työ vaatii hyvän fyysillisen pohjakunnon, urheiluhengen, ymmärtämystä suurta luontoa ja erämaissa asuvia ihmisiä kohtaan. Rajajääkärin kunniakasta nimeä kantaakseen on nuorukaisten suoritettava sekä asevelvollisuus että 10-viikkoinen kurssi, ja koulutus jatkuu vielä rajapalveluksen aikanakin. Kuten huomaamme koulutuskeskukseen saapuneesta alokkaasta, olemme joutuneet seuraamaan elämää Lapin rajavartio vyöhykkeellä silmän kantamattomien korpien, jänkien ja tunturien maailmassa.